Moi! Nerdhelpingi täällä. Mä joudun vähän tässä pitää valoa, kun ei oikein omassa huoneessa toimi. Nerdhelpingi, moi! Mulla on täällä tällainen Samsungin vanha puhelin. Sitten tänne vaihdetaan tänään akku. Ja nyt mä näytän kuinka se toimii. Eli nyt kun mä on tässä tää takatansi, me liuutetaan se täältä alas. Ootas. Tästä katso. Noin. Liuutettiin se alaspäin. Näyttää täältä. Sitten koukutaan tuolta toi pois. Sitten tuossa kohtaa on tuollainen koukku ylhäällä. Otetaan se pois. Se lähti. Nyt sitten on uusi akku. Ja pistämme sen näin takaisin kiinni. Sitten auki. Ja se lähtee päälle. Ja ensi videossa nähdään. Hehehe, morjes!